Moi! Tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Mun nimi on Sussu. Musta tuntuu, että mä en oo tehnyt ikuisuuteen tälle kanavalle videota. Viimeksi kun mä tein, niin mä tein kynsivideota ja sitä edelliskerralla kynsivideota, joten niin mun naamaa ei ainakaan täällä oo nähty. Ja tää video saattaa olla tylsä semmoisten mielestä, jotka seuraa mua jo mun omalla kanavalla, koska te olette todennäköisesti, jos olette aktiivisesti mun videoita katsonut, niin olette nähnyt näistä jokaisen huulipunan, joten pahoittelen. Mutta jos siellä on ihmisiä, jotka eivät mua seuraa, niin tää on varmasti teidän mielestänne kiinnostava. Ainakin toivon niin. Nämä on mun ihan ehdottomat tämän hetken suosikki huulipunat, eli oikeastaan huulilakat. Eli nämä on näitä mattaavia Colourpopin ultramatte lippejä. Ja sori, jos te kuulette mun pyykkikoneen, joka tuolla hurraa. Eli tässä on tämä sävy nimeltään Creeper huulilla. Ja tää on mun niin kun jaetulla ykköspalkintopallilla ton seuraavan kanssa. Mä yllätyin siitä, kuinka helppo nää on levittää huuliin, kun ajattelee, että nää on huulilakkoina on näin pigmenttisiä, niin luulisit, että ne niin kuin menis minne sattuu, mutta ei nää mee. Nää on oikeasti yllättävän helppo levittää, mutta totta kai jos menee niin kuin pieleen, niin on paljon vaikeampi myös poistaa. Mutta mulla ei ole kovin monta kertaa mennyt ihan superpieleen tää levitys. Tää on nyt ollut mun huulilla ehkä noin minuutin, eli tää ei ole aivan täysin kuivunut, mutta kuitenkin ei jää mitään. Ei jää mitään. Ja tässä näette huulilla sävyn nimeltä Sunday. Onko se niin? Ja tämä on siis tämmönen ihana pinkki. Ja vaikka en aikaisemmin todellakaan ole tykännyt mistään pinkin sävyisistä, niin mä oon jotenkin aivan ihastunut tähän, että tää on mun kaikista uusin. Ja mä vaan tykkään tästä ihan uskomattoman paljon. Elikkä tässä olisi huulilla Zipper, ja tälle on tullut ehdottomasti vähiten käyttöä, koska tää on vaikea saada tasaisesti levitettyä, ja sen lisäksi mä oon vähän vielä märkä, niin mä puhun vähän hassusti. Sen lisäksi musta tuntuu, että tää korostaa hampaiden niin kun keltaisuutta. Ei mulla nyt mitkään maailman keltaisimmat hampaat oo, mutta jotenkin niin kun tää saa ne ehkä näyttämään maailman keltaisimmilta. Mä en tiedä, onko se ihan yleistä, että tämmöiset sävyt korostaa sitä. Mutta mä ainakin niin kun koen, että se niin tekee, ja sitten mulla tulee vähän semmoinen olo, että ei uskalla niin kun näyttää hampaitaan ollenkaan, kun on tätä. Niin on ollut kyllä vähiten käyttöä tällä, mutta ihan niin kun muuten kiva. Varmasti mun erikoisimman sävyinen huulipuna, eli tää on tää Limbo. Ja tää on niin kun niin puhdas ruske, että sen takia tää on oikeasti aika erikoinen. Ja tälle on ollut kyllä käyttöä, että mä oon ihan, niin kun, ihan tykännyt tästä. Tää on erikoinen, mutta tykkään kyllä, että tietenkin tää on just semmonen, että ihan joka tilanteeseen ei sovi, mutta kuitenkin niin kun minulle itselläni persoonana sopii ja näin, niin tykkään. Sitten me päästään näihin Milaneihin. Ja nää on semmosia, että nää ei kuivata huulia oikeastaan yhtään, mutta nää menee noihin kuiviin kohtiin jonkun verran. Eli sen takia nää ei nyt välttämättä näytä niin kauhean kauniilta, mutta mä nyt odotan mitä järkyttävää lähikuvaa, niin ette sit kauhistu. Elikkä mulla on sävyt Matte Glam, Matte Flirty ja Matte Beauty. Siinä. Käydään nyt ensin vaikka tosta toi 65 Matte Glam. Ja tää on kans tämmönen taas vähän niin kuin liilan sävyinen. Ja senpä vuoksi tääkin on vähän semmonen niin kuin korostaa keltaisuutta mun mielestä. Mulla on nyt aika paljon huulivuodetta tuolla alla, niin sitten se menee paljon kauniimmin. Eli tässä on nyt huulilla tämä Milanin Matte Glam. Mä en ollutkaan hetkeen pitänyt tätä huulilla, eli tätä Matte Beauty, ja tää on kyllä niin kaunis oikeasti, niin kaunis, että
pitääpä taas alkaa käyttää tätä useammin. Tää on niinku, mä vaan tykkään tästä sävystä jotenkin ihan sika paljon. Punainen on ehdottomasti mun nimikkoväri oikeesti ja sitä mä käytän kaikista eniten huulilla. Ja tää Matte Flirty on tosi tosi ihana tummapunainen, tämmöinen oikein niin kuin marjaisa tai tämmöinen viinin punainen. Tässä on vaan se, että tää menee tosi selvästi sit, jos on kuivat huulet, niin tää oikein menee niihin ja näyttää aika törkeältä. Niin pitää olla aina hyvässä kunnossa huulet, että uskaltaa tätä käyttää. Ja välillä vaikka luuliset on hyvässä kunnossa huulet ja laittaa tätä, niin silti se menee jotenkin sinne väleihin. Mutta kuitenkin mä voisin sanoa näistä ylipäätänsä, että näähän pysyy tosi hyvin, ei yhtä hyvin kuin noi niin kuin Color Clubin, Color Popin tuotteet, mutta siis näähän on kuitenkin huulipunia, niin nää ei ole sama asia kuin huulilakkavat, nää on mattasia. Että nää pysyy silleen kohtuu hyvin oikeesti, kun sä syöt ja näin, niin nää pysyy kyllä. Sitten ehdottomasti mun inhokki huulipuna, eli tää on tämmönen Goshin huulipuna, tämmönen tumma sävy, mikä mulla nyt on huulilla. Tämän sävyn nimi oli Twilight. Ja se, minkä takia tää on mun inhokki, on, että tää on niin liukas, että tää on lähes mahdoton levittää kauniisti ilman huultenrajauskynää, eikä siinä vielä kaikki. Kun se niinku jää semmoiseksi liukkaaksi ja liukuaksi, niin se ei niinku pysy huulilla, vaan se tarttuu oikeasti joka ikiseen paikkaan. Että vaikka sulla on se huultenrajauskynä siellä, niin ei ole vaan turvallinen olla tämän kanssa. Ja se, minkä takia just, tai se mitä mä niinku eniten vihaan huulipunissa, on se, että mä en oikeasti uskalla lähteä sen kanssa ulos, koska mä en voi syödä mitään, mä en voi pussata ketään, mä en voi niinku tehdä mitään, en voi koskaan mihinkään, en voi vahingossa osua mun huuliin, kun sit se on pitkin naamaa. Sen takia mä en tykkää tästä, että se minkälainen tää on, niin se sopisi ehkä se tekstuuri sopisi, voiko se olla tekstuuri huulipunasta? No, mutta se sopisi paremmin niin kuin vaaleille sävyille, mutta tämän tumman kanssa se ei soi. Niin kuin, ulkonäöltään tämä on tosi kiva sävy, mutta se ei vaan niin kuin oikeasti toimi, että se on liukas ja se on tämän sävyinen. Tätä huulipunaa mä oon käyttänyt yllättävän paljon. Eli tämä on tosiaan Boho Green Revolutionin tämmöinen luonnon kosmetiikan huulipunu, joo, sävyssä Grenat. Ja se, miksi olen yllättynyt, että mä olen käyttänyt sitä aika paljon, on se, että vaikka se näyttää tämmöiseltä tosi punaiselta, niin tää on siis hyvin hyvin läpikuultava sellainen punainen. Eli vähän niin kuin joku hiukan sävyttävää huulivoidetta tummempi. Mutta tää on ollut tosi kiva semmosina tosi kevyen meikin päivinä, niin kuin mulla tänään on, että mulla on vaan pohja ja vähän varjostusta, poskipunaa, korostusta ja ripsyväriä ja kulmat laitettu. Niin tämmöiseen meikkiluukkiin mä tykkään kyllä lisätä myös semmoisen tosi punaisen punan, mutta silloin jos ei ole oikeasti aamulla aikaa, niin tää on ollut siitä tosi kiva. Että on vähän niin kuin sävyttävä huulivoide ja tää on tosi niin kuin helppo laittaa ja tää on myös kosteuttava, niin tykkään näistä kyllä paljon. Sitten mun ihka ensimmäinen vegaaninen huulipuna, ja tämä on Marokkan Oil-sarjaa muistaakseni, ja Marokkan Velvet, ja tämä on myös mun ensimmäinen mattahuulipuna, eli se on tämmönen ihan peruspunainen, ja menee mataksi. Mulla on nyt huulivuodetta taas tuolla alla aika paljon, että se näyttäisi kauniilta, niin en tiedä meneekö se ihan mataksi nyt tällä kertaa, mutta kuitenkin. Tästä tulee oikeasti aika tosi matta, että paljon mattaisempi mitä niinku näistä Milaneista esimerkiksi. Että tää on sitten taas semmonen, että jos et tykkää tosi mattaavista punista, niin et varmaan tykkää tästä. Mutta mä itse tykkään, koska niiden kanssa on paljon turvallisempi olo ja pysyy pidempään. Ja mä vaan tykkään siitä fiiliksistä, minkä ne antaa, ja siitä niinku luukista, minkä ne antaa. Ja tätä en oo todellakaan niinku hylännyt, mä tykkään tästä edelleen. Ja tää niinku pakkauksen ulkonäkö on tosi tosi kaunis. Et siellä on tommonen niin kun, ai kun tää oli Silk Oil of Morocco, niin joo. Eikä Moroccan Oil. Tommonen, ja tykkään tosi paljon tästä, et ei oo niin kun huonoa sanottavaa oikeastaan. Et se vaan, että jos et tykkää tosi mattaisista, niin tää on sit tosi mattainen. Ja tässä on vähän tullut kyllä noit naarmuja, kun se on ollut tuolla mun laukussa.
Sitten semmonen, mistä mä en tykkää, on tää Silk Oil Marokkon. Eli ihan samaa niin kun sarjaa, niin Arkan Lipstain. Ja se, minkä takia mä en tykännyt tästä, oli se, että tää on taas semmonen liukuva. Että tää niin kun oikeesti varmaan pahiten, mitä mulla koskaan ikinä on mikään huulituote lähtenyt liukumaan, niin lähti vaan niin kun pakoon täältä ihan kaikkialta. Mä en laittaa sen tähän niin kun mun huulipunan päälle. Eli sävyltään tää on tosi kaunis, huultenrajauskynän tai huulipunan päällä ihan ok, mutta tää on taas niin kuin pigmenttinen yhdistettynä siihen, että se on niin liukas, niin se lähtee vaan pakoon, vaikka olisi se huultenrajauskynä ainakin mulla, ainakin tää sävy. Toivon tosi paljon, että sä tykkäsit tästä videosta, jos tykkäsit, niin muistat painaa peukkuja ylös, jakaa ja niin edelleen. Muista käydä seuraamassa Kauneustupea kaikissa Kauneustupeen sosiaalisissa medioissa. Linkit löytyy alhaalta ja myös mun linkkejä on siellä alhaalla. Jos mun videot alkoi kiinnostaa, me tsekkaa mun kanava. Ja jos Kauneustupen videot alkoi kiinnostaa, niin paina ihmeessä tota tilaa nappia. Nähdään taas. Moikka!